pelkää minua. Onko siellä se päätämä kirja? On, Paavo. Mitä nyt? Minä en osaa kiittää. Minä en osaa kiittää. Minä olen syntinen. Mutta sinä, Herra, kuulut olevan syntistä auttaja. Albertina. Mistä minä luen? Sieltä lopusta. Sinä, joka olet nähnyt, että Kristus on kaikki kaikessa, ja että itse et ole yhtään mitään, ja joka olet kuollut kaikelle muulle vanhurskaudelle, sinä olet kristitty, suuresti rakastettu, ja olet suosittu taivaassa. Kaikesta Kristuksen rakkaudesta itseäsi kohtaan. Osoita sinä ainoa suosio hänelle, jotta rakastat hänen köyhiä pyhiänsä ja seurakuntiansa. Halvimpia, heikoimpia. Siitäkin huolimatta, että ne käsityksissään voivat olla erilaisia. Ne on kaiverrettu hänen sydämeensä, niin kuin Israelin lasten nimet. Aaronin virkatyössä. Anna heidän olla sinunkin sydämeesi kaiverrettuina. Toivottakaa Jerusalemille rauhaa. Menestykööt ne, jotka sinua rakastavat. Sinun turva, Jumala, mua häpeästä säästä. Herra, ota minut parannuksen tielle. Älä ota pois pyhää henkeäsi. Tuuli taitaa tyyntyä. Taitaa olla aamupuoli. Voitin toki. Minä en osaa kiittää, mutta ole sinä vapahtaja. Kiitokseni taivaallisen isäni edessä. Ja kiittää
viimeinen näytös kohta alkamassa ja ajatukset on toisaalta helpottuneet ja toisaalta haikeat. Se on ihan selvää, että jonkun ajan kuluttua tätä muistaa ja muistelee kaiholla ja hyvällä, koska kokonaisuutena tämä on ollut aivan mahtava prokkis ja kiva on ollut mukana olla tässä. Se liva. Okei. Kylmäsprayt. Yritän vaan. Sitten se kääntyy toisinpäin. Mä painan täällä. Noniin. Nyt. Toimiko? Nyt lähtee. Kokeilenko? Häviä. Voisin vaihtaa siihen. Palaako? Kyllä. Oi! Aina kun mulla on tämä ruuvani käteen, Nyt sitten se on ohi. No, nyt on ollut niin tiivis syksy ja tammikuu tähän asti tämän näytelmän kanssa, että varmaan täältä kotiin menee ja varsinkin huomenna ja ehkä ensi viikonloppunakin, kun ei tarvitsekaan lähteä mihinkään eikä kerätä kimpsuja ja kampsuja ja laittaa perukkia päähän, niin olo on todella tyhjä. Ja tuntuu, että tämä näytelmä jättää todella tyhjän paikan mun elämään. Tämä on antanut mulle niin paljon. Sekä sen takia, että mä oon saanut näytellä, mitä mä en ole koskaan ennen tehnyt, josta mä oon nauttinut aivan äärettömästi. Ja sitten se, että tämä näytelmä on antanut niin paljon. Tässä on ollut niin monenlaisia kerroksia, että tästä on saanut hengelliseen elämään ja omaan muuhun elämään ja tähän tavalliseen arkeen tästä on saanut niin paljon voimaa. Ja sitten nämä kaikki ihanat ystävät, joiden kanssa on saanut tehdä tätä työtä, niin kauhea haikea on sekin, kun ei näe heitä. Eiköhän tämä nyt riitä? Saa sammuttaa. No niin, 19.1.08. Viimeinen esitys. Kiitollinen mieli, vaikka onkin haikeat jäähyväiset ja henkisesti ja hengellisesti voi yhtyä siihen, mihinkä tuon yleisön kanssa sai veisata, että Herraa hyvää kiittäkää, iloiten ylistäkää. Tämmöiset ajatukset mulla on tässä. Täällä on talonpoika, joka kysyy kutsuvieraita. En mä osaa sanoa yhtään mitään, kun mä tiedän mitä pitäisi sanoa. Mutta mukavaa oli tehdä. Kiitos kaikille. Oli ihanaa kuulua teidän porukkaan. Kiitos. Minä sain tällaisen hunajan pisarataulun täältä paketista. Se on hieno. En oikein kyllä saa selvää tästä. Hunajan pisara. Kalmiosta Kristuksesta. Jees. Onko meillä mitään suunnitelmaa? Mulle ei ole. Tämä on siitä Paavo Ruotsalaisen ajan hunajan pisarasta otettu kopio tähän lauluun. Pakkaa sinne kirjahyllyyn seinälle, joka tapaa aina tänä näytelmä. Aivan varmasti. Kumma lehti?
koska en ole valmistautunut tähän puheeseen, niin voitte olla varmoja siitä, että mitään logiikkaa tästä ei löydy. Ja kestää kauan. Ja sitten tämän kesto on maksimissaan 5 minuuttia. Puolet mennyt jo. Muista mitä lupasit. Joo, mä muistan tämän. No, kun nyt olen toista kertaa lähes tässä samassa seurueessa mukana ja ensimmäistä kertaa sain vastuuta, niin kiitän ensinnäkin siitä vastuusta, jota olen saanut. Ja sitten tietenkin on sanottava, että tämä joukkue, jossa olen ollut mukana, tämä on siis sillä tavalla toiminut, että kaikki on ykkösketjussa ja kenenkään ei ole tarvinnut istua viltissä. Kaikki on voineet tehdä koko ajan työtä ja se on minusta hyvä. Siinä on loistava tuki koko ajan ollut, kun on tehnyt. Ja mä oon joutunut paljon tässä niin kuin olemaan ikään kuin tulessa, mutta mun on ollut helppo tehdä se teidän kanssa. Mä voin sen teille kaikille tunnustaa. Mä olen saanut teiltä kaikilta paljon tukea ja turvallista oloa. Ja mä tiedän, että se mitä on koettu ei tule unohtumaan. Ja mä toivon, että tietenkin, että yhteistyö jatkuu ja että me voidaan tehdä lisää tällaisia hienoja projekteja kuin tämä on ollut. Tämä on ollut kyllä mulle henkilökohtaisesti ainakin elämää suurempi kokemus. Että tämä on todella jotakin sellaista, mikä on niin monelta kohdalta kääntänyt mun ajatuksia monista asioista ja tehnyt mua pienemmäksi. Ja todella mä oon iloinen ja kiitollinen tästä, että mä oon saanut olla tässä mukana ja teidän kanssa. Kiitos ja Jumalan siunausta teille kaikille. Samoin. Meillä on vielä puhuttava täällä. Kimmo puhuttava. Kimmo. Nyt on kiitosten, reflektoinnin ja haikeiden jäähyväisten aika. Sä ansaitsit meille tosi isot kiitokset. Sä oot ollut meille kaikille oleellisen tärkeä sekä näin kollektiivisesti että yksilöllisesti. Sä oot tullut meille iholle, ihon alle, uniin. Sä oot loistavasti tämän hoitanut. Sitten tämä reflektointi. Niin se on vähän sitä, niin kuin me ollaan ristin varjoja ja ristin armon alla. Niin minä on vähän ollut tässä näytelmässäkin. Mä oon aika paljon pappeja kuunnellut ja sitten kun ne kertoo tätä myötä ja vasta, niin sitten ne sanoo, että niin myös meidänkin elämässä, mutta se taivaallinen kruunu ja niin edelleen. Että mä en reflektoi tätä tietä, jos muistelee siitä, että mitä se oli, kun lähdettiin niistä puheharjoituksista teille ja mitkä tunnelmat meillä nyt on. Ja sitten ne heillä jäähyväiset. Niin kuin sinulle ja kaikille teille muillekin, joista mä koen, että me ollaan oltu ryhmänä ja meistä on tullut ystäviä ja läheisiä. Sepän sanoi, vaikka käsityksissä me voimme olla erilaisia. Niin, että nyt suukot ja halit. Ja että me ollaan ihan oikeassa aiheessa, niin tässä on sitten tämmöisestä lintukodosta ostettu tämmöinen körttiukko ja akka. Ja sitten tätä voit illalla lukea ja sitten kun et enää jaksa lukea, pistä tyyny alle, kyllä se sieltäkin sulle tulee suojaamaan sua. Hunajan pisara ihan niin kuin viime vuonna painettu. Kiitos. No niin. Kiitos. Okei, kiitoksia. Puheeseen varmaan pitää vastata aina vastapuheella. Eli mä kans omasta puolestani haluan kiittää teitä kaikkia tästä matkasta, mikä me ollaan yhdessä tehty. Ja mä en halua sanoa, että mä oon se ainut, joka tässä on tehnyt töitä. Te olette ihan yhtä lailla laittaneet ittenne peliin ja uskaltaneet avautua kaikille sille, mitä tää tarina kertoo. Et se on ollut musta niinku hienoa nähdä, mitä kaikkea teistä voi löytyä. Ja sitten mä kiitän teitä siitä rohkeudesta, että te uskalsitte antaa ittenne mun käsiini ja luottaa siihen,
että tästä tulee jotakin. Ilman sitä luottamusta ja uskoa tästä ei olisi tullut mitään, koska mun luottamukseni ja uskoni ei olisi riittänyt sen kaiken yli, mitä tämä edellytti. Että tavallaan se, mitä Paavo tässä on kulkenut matkassaan, niin se on paljon myös mun elämääni siitä pienuudesta, josta voi jotakin sitten jakaa toisille. Ja näyttelijät, te olette tehneet hirveän ison duunin, Teemu on tehnyt tosi ison duunin ja ennen kaikkea te tuottajat olette mahdollistaneet sen, että mä oon voinut keskittyä pelkästään tähän taiteelliseen työhön, niin kuin mä aluksi toivoin. Ja sen takia mä ajattelin, että mä annan teille yksityisiin hetkiin. Koska viime kerralla, kun meillä oli ensi-iltajuhlat, niin oli suklaata, joka jaettiin kaikkien kesken, mutta tätä te ette jaa kenenkään kesken. Vaan kun menette kotiin ja teillä on semmoinen hiljainen hetki jossakin, te laitatte pöydälle jalat, istutte sohvalla vierekkäin käsi kädessä ja ajattelette, kuinka suuren työn te teitte. Tämä on hirveän pieni korvaamaan sitä kaikkea työtä, minkä te olette tehneet, mutta tämmöistä deluxea. Tämä on mun mielestä kaikkein parasta suklaata, mitä on. Testattu joulun aikana. Kyllä. Mun mielestäni se on parasta ja sen takia mä ajattelin, että tämä on niinku ainut, mitä mä voin niinku antaa. Joo, että tulkoon teille nyt hetkeksi aikaa joulu ja rauha tästä kaikesta työstä, mitä te olette tehneet. Te olette mahdollistaneet sen, että mun ei ole tarvinnut kantaa huolta mistään tuotannollisesta seikasta. Kiitos. Kiitos Timo. Nämä sanat merkitsi mulle hyvin paljon, mitä sä sanoit. Tämä on kuitannut sen kaiken. Uskon, että tämä on todella hyvä tiimi edelleenkin. Ja jokaisella on tätä työtä, tällaista suoritusta ei kukaan suorita, ellei siinä ole pohjalla joku näky. Miksi me tällaista työtä teemme? Tällainen teatteri on pystyssä. Se on meillä sydämessä, se näkyy. Tiedä sitä elokuva. Tämä on suorittanut sen tehtävän, tämä näytelmä. Me ollaan saatu noista palautteista kuulla se, että tämä on koskettanut. Tällä kaikista tässä raadollisesti, mitä siinä Paavon elämässä oli, niin se osoitti kumminkin, että Jumala on armollinen ja häneen voi luottaa ja häneen voi turvata siinä viimeiselläkin hetkellä. Tuo usko olkoon meillä sydämessä kaikilla edelleenkin ja tehdään työtä edelleen tässä yhdistyksessä ja näillä porukoilla. Kiitos kaikille teille. On ollut hieno tehdä tätä hommaa tässä ja lähteä kotoa aina tänne. 10 kertaa on lähdetty tänne, mutta sitten on ollut lähtöjä, muitakin lähtöjä vielä. Mä vielä sanon, että Mikko on kyllä, mut merkittiin tuottajaksi, mutta Mikko on ollut mulle korvaamaton apu. Mä en ole siis selvinnyt kyllä näistä hommista yksin, että Mikko on kyllä tehnyt puolet niistä. Joo, kiitos. Sulla on jotain jännää mielessä. Ihanat kukat sai Anna-Liisa. Se oli jännä, se on niin kuin kaikkien kohdalla oli vaikka tulee. Kyllä mä sen niin aavistin, että ei ole ihan kohdalla. Se kannoin sen tilanteen niin upeasti. Puhua jotakin. Jos haluat. Tulee ihan vapautuneesti. Tuolla ennen näytöstä niin oli vähän niin kuin jäykää. Mutta nyt on jo vapautunut. Ne vasta pääsee syömään niin aina. Vaikka siirtää sen sinne kauemmas, mutta että mä niin ihmettä, kuinka se voi vaikuttaa sen kauheasti. Se on niin lihassa. Se on, mutta toisaalta se semmoinen niin kuin sanotaan, ja sitten taas aina uuden maustin. Osaa sitä käyttää. Olen varmaan näyttelijä, kun se on näytöksistä paljon. Ihan. Harjoituksista paljon.
Mä laitan tänne ikkunalle, kun mä kuvittelin, että kaikki luonnollisia. Ruoaksi matkasäkkyä. No mä en itse asiassa tiedä sitä. Nyt täytyy tyhjentää puolella, se taitaa kuota mua. Muutenkin on se niin. On oikein kuva. Koska siinä luki niin, että sinä otetaan mutta pois, niin sitä lukoillaan sitten vapain mieli, että pakkoimaan. Aina noilla kaavoilla on sitä matkoja mielessä. Tehdä kanssa.